Niin mä kirjoitin ja tulostin puoltolauseen tämän käsisjupakan loppuun saattamiseksi. Mä ajattelin, että sä hommat oppilaskunnan hallituksen jäseniltä nimmarit tähän, niin saadaan sitten onnelliseen päätökseen. Virtauksen ilmaisutaidon lukion oppilaskunta kannattaa taiteellisista syistä kevätnäytöksen toteutettavaksi Saku Rainios Suomi 101 käsikirjoitusta. En ole kyllä ihan varma, miten mä saan tän ajettua läpi. Totta kai sä saat. Sä oot viisas poika. Ja itse asiassa mä uskon, että tuossa on isompi pedagoginen viisaus ja oppi, enkä mä muuten tätä asiaa ajaisi. Eli? No, sitä, että ihmisten pitää oppia eläytymään muiden kirjoittamaan tekstiä, eikä aina muuttaa sitä omaan suuhun sopivaksi. Etkä sä luule, että ammattinäyttelijätkään niin ajattelee, että Tšehovin loki pitäisi olla joku muu lintu. Joo, totta, mutta onhan se ihan ymmärrettävää, että ilmaisutaidon lukiossa jengi haluaa kokeilla kaikkea vaihtoehtoista. Joo, ja ne saa siihen mahdollisuuksia pitkin vuotta sitten, kun niin on erilaisia kursseja. Mutta tässä on nyt vähän toiset tarkoitusperät. Tiedätkö, meillä on oikeasti aika jännä tilanne tässä. Sinä johdat opiskelijoita lukiossa, mä teen saman asian opettajien kanssa. Meillä on tässä oikein Rainion perhedynastia. Ja yhdessä me suunnataan tää purssi kohti parempaa tulevaisuutta. Ja se on tosi hieno asia, että sä osaat asettua muiden ihmisten asemaan. Se on taito, jota aito johtaja todella tarvitsee. Mä oon ylpeä susta. Ai. Kyllä. Johtajan pitää pystyä tekemään päätöksiä. Ne on välillä vaikeita, ihmiset ei tykkää niistä, mutta lopulta ne ymmärtää, että se on niiden omaksi parhaaksi. Ja se on se visionäärin taakka. Eli jos vanhempi ei ole esimerkiksi vastaanottavainen lapsen emotionaalisille itsemääräämistarpeille, niin se voi tarkoittaa sitä, että lapsi yrittää alkaa jotenkin lunastamaan sitä hyväksyntää. Ja tämä voi kuulostaa siis ihan itsestäänselvyydeltä, mutta se, että lapsi saa semmoista hyväksyvää ja ehdotonta rakkautta ja huomiota siltä vanhemmalta, niin se edesauttaa semmoista tasapainoista kehitystä ja aikuisuutta. Noniin. Kiitos tästä ja tasapainosta kehitystä meille kaikille. Lähti syömään. Ja voit sä itse asiassa kysyä multa vielä fysiikkaa? Mun tarvitsisi kerrata sitä. No, en mä nyt kerkeä. Mun pitää kysyä opelta pari juttua. Aha. Okei. Onko se jotenkin huono asia, että lapsi yrittää miellyttää vanhempiaan? Se on siis ihan ymmärrettävää, että lapsi tavoittelee isän ja äidin hyväksyntää. Olen mä itsekin tehnyt niin. Vaikka toimisi omia periaatteita ja mielipiteitä vastaan. No se on ehkä jo sitten valehtelua. Mä lähinnä sitä tarkoitan, että milloin se hyväksynnän hakeminen menee yli. Tuohon on tosi vaikea tietenkään sanoa niin kuin toisen puolesta. Niin. Mehän kaikki halutaan olla meidän vanhempien silmissä arvokkaita ja me haluttaisiin, että se rakkaus on ihan ehdotonta. Ai, tarkoitatko sä, että me kelvottaisiin omana itsenään vai? Niin. Ja sitten silloin voisi pitää ne omat mielipiteetkin, vaikka vanhemmat olisikin sit eri mieltä. Huomio. Opiskelijakunnan hallituksen jäseniä pyydetään ylimääräiseen kokoukseen seuraavalla välitunnilla. Kiitos. Mitä? Miksi? Mä en ainakaan menossa. Siis en mäkään tästä kyllä mitään tiennyt. Mä en voi mennä. Siis mulla on fysiikan koe, mun täytyy kerrata siihen ja sitten ne kokoukset kuitenkin aina venyy ja... Hei! Pyry! Mitä? No en mäkään pääse. Joo, just ei se nyt ole mikään syy, että sua ei huvita. Joo, Okei, eli sä menet. Noniin, mene. nyt. Joo, mene. Mä en kerkeä. Eli eiköhän me kaikki puoleta sitä Suomi 101 esitystä, että tehdään sen alkuperäisen käsikirjoituksen mukaan, kun ei tässä enää aikaakaan ole. Joo, en kannata ehdotusta, koska se käsis on ihan syvältä. Eikö me päätetty jo, että sitä ei tehdä? Vai mitä? Vaikka se on vähän vaikea selkosta, niin ei se tarkoita, että se olisi huono. Niin, jos me ei tehdä rehtorin käsistä, niin tuleeko esitystä ollenkaan? Mitä tulee? Totta kai tulee. Niin, mutta ei välttämättä ole resursseja. Kyllä tuo nyt enemmän kiristykseltä kuulostaa. Mitä resursseja se mukaan koululta vaatii, että me itse kirjoitetaan se näytelmä? Niin, ja eikö sä oikeasti halua parasta mahdollista kevätnäytöstä meille? Mä nyt yritän tässä vaan ymmärtää opettajien pedagogisia pyrkimyksiä. No miten musta nyt tuntuu taas vaihteeksi siltä, että sä tässä ajat jonkun aivan muun asiaa kuin meidän? Niin ja olithan säkin hetki sitten vielä sitä mieltä, että meidän omat tekstit on parempia kuin Sakun käsikirjoitus. No taidetta nyt on vähän hankala laittaa paremmuusjärjestykseen.
Sinun miettisin nyt oikein tarkkaan, että kenen päällä sä aiot sen päätöksen tehdä. Kuule ihan omalla päällä. No niin. Sitten täytyy vaan toivoa, että sä oot rehellinen itsellesi. Hei, on vielä vähän dramaattisempi. Sun tarvii kaikki ottaa henkilökohtaisesti. Sitä paitsi me voi kaikkea tehdä sun mielen mukaan. Sä oot Iiro nyt ainoa, siis ihan ainoa, joka tässä on Sakun tekstin puolella. Täytyyhän sun nyt puheenjohtajana ihan niinku demokratian nimissä niin kuunnella meitä muitakin. Ja mites tää toinen puheenjohtajaosapuoli, mitäköhän se mahtaa ajatella tästä kaikesta? Sehän on mun kaksoissisko. Niin mä tiedän vallan hyvin, että mitä se tästä kaikesta ajattelee. Sun vastalause merkitään pöytäkirjan. Tää asian loppuun käsin. Et sä nyt vaan jyrää tätä läpi, nyt äänestetään. Ei mitään, äänestetään. Mä äänestän Sakun tekstiä vastaan ja opiskelijoiden oman äänen puolesta. Mä äänestän tyhjää. Sori. Ja sä tietty jyräättää sitten puheenjohtaja äänellesi läpi. Aivan sama. Etkö pidä tunkkis? Hei, Sakari on saikulla, niin mä tuuraan tänään, joten lämmitellään ensin, ottakaa leveä haras. Iiro, ehtisitkö osallistua? No, en oikeastaan. Hei, mun pitää käydä hoitaa yksi opiskelijakunnan juttu alta pois. No nopeasti sitten, ja lämmittelematkalla. Sano Iskelle terveisiä. Hieno juttu. Kiitos. Hallitus ei puolla sun käsistä. Siinä ei ole kenenkään allekirjoitusta. Opiskelijakunnan hallitus vastusti. Kyllähän sä nyt puheenjohtajana pystyt vaikuttamaan siihen. Mutta en mä voi muiden puolesta päättää. Ja itse asiassa siinä ei ole munkaan allekirjoitusta. Siis oma poikako tässä mua nyt kääntyy vastaan? Mä en oo sua vastaan, vaan sitä käsistä. Mä vilpittömästi uskon siihen, että se on paljon parempi, jos opiskelijat saa itse kirjoittaa sen. Kyllä sä nyt selvästi toimit tässä mun ohjeita vastaan. Sille mä en voi mitään, jos sä tunnet noin. Hei, Pyry! Oota. Ihan oikeesti, kun mä en nyt jaksas enää väitellä. Mä kävin mun fajan luona. No, hurraa. Mä sanoin sille, että me ei tehdä sen käsistä, vaan meidän oma. Et luulis, että säkin oot nyt tyytyväinen.